Taas jälleen kerran kriitikon valinnan aika, ja tällä kertaa puhutaan Mies ja alaston ase -leffasta, ja nyt ei siis puhuta tästä alkuperäisestä trilogiasta, vaan tästä revival-versiosta vuodelta 2025. Tässä siis seikkailee Frank Drebin Jr., jota esittää Liam Neeson, ja hän sitten joutuu pelastamaan maailman tällaiselta rikkaalta bisnesmieheltä, joka haluaa sellaisella mielialan muuntimella taannuttaa takaisin niin kuin ihmiset eläimiksi, että rikkaat voivat olla sitten bunkkerissa ja näin. Ja tästä päästäänkin nyt sitten siihen, että elokuva ei ollut huono, ja minä siis odotin tätä todella paljon, koska tässä ei ole tarkoitus korvata mitenkään niin kuin Leslie Nielsen, ja tämä ei ole, että hän on niin kuin että hän olisi niin kuin Frank Drebin, vaan hän on Frank Drebin Jr. Eli tässä ei niin kuin yritetä niin kuin korvata ketään, mutta mennään sillä samalla sarjan vanhalla hengellä. Mutta komedian kirjoittaminen on hyvin vaikea laji, ja tuntuu siltä, että käsikirjoitus olisi pitänyt kirjoittaa muutaman kerran uusiksi, koska välillä tuntui siltä, että jotkut vitsit olivat hyvin laiskaa kirjoittamista, ja sitten siinä on yksi sellainen lumiukkokohtaus. En sano enempää, mutta se niin kuin tuntui siltä, että se meni vitsinä aika lailla yli. Ja sellaista kohtausta ei kyllä niin kuin noihin alkuperäisiin leffoihin, niin sellaista ei olisi voinut kuvitella, että sellainen olisi edes tullut mukaan. Ja siis oli kivoja viittauksia alkuperäiseen trilogiaan ja näin, että kyllä minä kaiken tämän paasaamisen jälkeen, niin kyllä minä toivon tälle jatkoa. Ja toivon, että tekijät saavat mahdollisuuden kehittyä ja näin, että ei se nyt niin kuin, ei se mikään niin kuin täys floppi ollut, että onhan niitä ollut paljon niin kuin huonompiakin yrityksiä tehdä komediaa, kuten esimerkiksi tehdä uusinta versio siitä Speden hirttämättömät leffasta, jota en ole katsonut, koska niin kun yritin katsoa sitä traileria, mutta 1 sekuntia olin, että ei toimi. Että kyllä nyt tämä kuitenkin puutteineen, vaikka käsikirjoitusta olisi voinut hioa ja sieltä jättää sen yhden lumiukkokohtauksen pois, niin kyllä minä silti vilpittömästi toivon tälle jatkoa, ja siksi annan tälle 4 tähteä 5.